Hei, kato, morjesta. Hei, tervetuloa tähän video-unboxen season 2 ja jakso on 15. Tänään mä ajattelin pitää teille tähän alkuun vähän semmosen erilaisen ohjelmanumeron. Mä ajattelin esitellä teille tätä Videospacea. Elikkä Videospace on se, mistä mä oon aikaisemmin puhunut, eli se on tämmönen mun koodaama ja kehittämä tämmönen internet-sivu, jossa on tarkoituksena niin kuin listata ja katalogisoida ja arkistoida näitä niin kuin erilaisia videojulkaisuja. Siellä voi tehdä listoja ja sen semmoista. Elikkä tässä meillä on Videospacein tää tämmönen etusivu ja tässä meillä on leffat, julkaisut ja näytä lisää. Täällä on henkilöt, levittäjät, tuotantoyhtiöt, käyttäjät ja listat. Elikkä nää on nää pääkategoriat täällä meillä Videospacessa on leffat ja julkaisut. Elikkä siis leffahan on leffa, siis niinku leffa voi olla vaikka Die Hard. Mutta julkaisu taas tarkoittaa sitä, että leffalla voi olla useampia julkaisuja. Esimerkiksi Die Hardilla voi olla VHS-julkaisuja, sitten DVD-julkaisuja, Blu-ray ja whatever. Eli tämähän Videospace ei ole siis niin kuin toisin kuin näistä videoista voisi päätellä, niin tämä ei ole rajoittunut pelkästään niin kuin VHS-siin, vaan että tänne käy kyllä Blu-ray ja DVD, että laserdiskit ja whatever, mitä sä keksit. Mutta joo, tässä meillä on tämä julkaisusivu sitten, eli tässähän, no tämä listataan siihen, siinä järjestyksessä, mitä mä oon viimeksi muokannut tässä tällä hetkellä. Eli te huomaatte, että osassa näistä on kuvia, osassa ei, mutta no katsotaan vaikka, etsitään vaikka, sanotaan vaikka barbaari. No niin, barbaari on aina hyvä. Genre lähtee etsimään vähän elokuvia. No niin, sieltähän löytyy vaikka mitä, Barbarians, Unra Barbaari kuningatar ja New Barbarians ja uudet barbaari, eli New Barbarians, sehän on kreikkalainen julkaisu, mutta mennäänpä katsoa vaikka uudet barbaarit kotimaista Videotape Center Videotrackin julkaisua. Eli tässä meillä on New Barbarians sivuja, tässä on takakansitekstiä ja julkaisijan tiedot, levittäjä on tämä, julkaisun ID ja aliryhmät, Gold Covers ja K20. Sitten tästä saa kato hienosti tämän kuvan tällään koko ruudun kokoiseksi ja tässä meillä on kuvia yksi. Jos sillä on joku takakansi, eli siis jos sillä kansipaperilla on takakuva, niin sekin kyllä niin kuin pystyisi kannaamaan. Ja siis huom, kaikki jotka käyttää Videospacea voi myös niin kuin luoda omia listoja ja niin kuin lisätä sen leffoja, lisätä julkaisuja ja kaikkea tämmöistä. Ja se käy helposti. Ehkä mä tulevaisuuden näytän, miten se onnistuu. Mutta hei, mennäänpä katsomaan tätä listaushommaa vielä. Painetaan tästä kuule K20, se on alikategoria, mitä kaikkia kiluja kyllä ainakin kiinnostaa, koska nämä on niin raakoja nämä K20-filmit sitten. No niin, tässä tuli kaikki Videotracken K20 alaryhmässä olevat filmit, eli Barbarian Mekka, Demonoid, Hiljainen Kosta ja New Yorkin tuhon jälkeen vuonna 2019, mitä vaan, tapat tai tulla tapetuksi, kaikki löytyy. Mä en kyllä tiedä, onko tämä ihan täydellinen lista, kyllä mulla varmaan jotain niistä puuttuu, siis puhutaan siis VTC K20. Mutta niin kuin tässä niitä nyt on, niin tästähän me voidaan sitten katsoa ulkoasuakin vaihtaa. Ja tää on hieno toiminnos mun mielestä, tää hyllynäkymä. Eli wow, ne tulee tällään niinku etukansi yläpuolella sitten. Saa listattua tylsän tämmösen infopalkin asemesta. Ja sitten tän saa toki niinku tällään kylkikansi listattuna. Kylkikansi ylöspäin ja sitten myös takakansi ylöspäin. Eli siis sä saat ikinä videovuokraumaa selannut, missä on niinku kannet tällään niinku takakansi ylöspäin, niin tässä on sun elämässä tilaisuus tehdä niin. Joo. Semmonen hei, tämmönen systeemi ja tosiaan niinku tää on aika tehokas siis, että jos palataan tähän niinku VTC-sivulle, eli niin odotas, mennään sit infopalkkiin ja poistetaan suodatukset tosta. Eli K20, niin tosiaan, niin jos ulkoasua vaihdetaan hyllynäkymään, niin sieltä löytyy kokonainen hieno videokavalkaadi täältä sitten. Mutta tässä oli nyt tämmönen ensipuraisu tähän ja huomaatte, täällä on niin kuin aliryhmiä on enemmänkin ja vain leikkaamattomat voidaan listata, vain leikatut voidaan listata ja näin. Jos mennään esimerkiksi The Exterminatoriin, nyt päästään niin kuin The Exterminator julkaisun sivulle. Tämähän on leikattu versio, täällä lukeekin, että leikattu versio. Mutta sitten tästä me päästään tänne leffan sivulle. Eli tämä näyttää kaikki nämä versiot, mitä mulla on, myös Blu-ray-levyt. Ja sitten ui, siinä on Exterminator K20 versio. Niin tämä näyttää, että se on leikkaamaton. Ja Videospacessa leikkaamattomuus tarkoittaa sitä, että jos sama leffa on julkaistu samassa maassa, samassa formaatissa useamman kerran ja joku näistä julkaisusta on leikattu ja joku on leikkaamaton, niin silloin käytetään termiä leikkaamaton. Siinä semmoinen
pieni turnee. Mutta hei, ettehän te tullut tähän videoon tätä niinku videospacea ihastelemaan, vaan te tulitte katsomaan, mitä mulla on laatikoissa. Alright, mennään katsomaan. Yes, siinä on 2 valiolaatikkoa ja hei, näitten jälkeen mulla on vaan enää 1 valiolaatikko. Ja sen jälkeen mä pääsen tonne perunalaatikkoja, potturaatikkoja perkaamaan sitten. Mutta mennään nää nyt nopeasti läpi sitten, niin päästä eteenpäin. Sitten tossa on pienen pieni mail call ja toi supersäkki tietysti, luonnollisesti. Okei, mitäs täältä löytyy? Ei perkele, nyt näyttää huolestuttavalta, nyt näyttää tosi huolestuttavalta. Uuno Turhapuro, spede video, menettää. Uuno Turhapuro menettää muistinsa. No niin, hassun hauskaa kotimaista Uuno-elokuvaa. Sitähän oli tuossa pari videoa taaksepäin, niin kun oli aika läjä kans. Ja tässä on kuule lisää Uunon uikeat poikamiesvuodet maaseudulla. No nää sentään on näitä 80-luvun filmiä, eikä niitä 90-luvun ympäripaskoja vittu perseitä, mutta mitä mä en ole ehkä kyllä ikinä edes nähnyt, mutta oletan, että ne on ympäripaskoja vittu perseitä. Uuno Espanjassa, hei tää mulla oli jo. Joo, hyvä juttu, nyt siinä on 2. Ketä kiinnostaa Uuno Espanjassa? Kaksoisagentti Uuno Turhapuro. No niin. Miltäs vuodelta tää tämmönenkin filmi? 87, joo, okei, eli siis vähän alkaa Uunon vuosikymmenen noissa kohdi alkaa läheneen loppua, kuten tässäkin. Tupla Uuno, eli tämähän on se Uuno joku veli, eli tää on 88 vuodelta sitten. No niin, siinähän on sitten Uuno taas kerrakseen. Voi perkelee. Eikä se siihen vielä lopu. Tai siinä on Uuno Turhapuren aviokriisi. Onko näillä oikeasti jotain kysyntää? Onko nämä niinku jotenkin arvokkaita tai jotain? En mä kyllä usko. Siis niinku, mutta siis en mä kyllä kauhean usein ole nähnyt näitä isokoppasia kyllä versioita niinku myynnissä. Mutta siis nämä on, onko samana vuonna niinku tehty Tupla Uuno ja Uuno Turhapuron aviokriisi? Siinä taisi olla spedillä kyllä niinku kova tahti sitten. Niinku huomannut, että nyt kannattaa niinku lypsää lehmää vielä niin kauan, kun sieltä irtoaa jotain lypsettävää. Ja sitten tää on tää Uuno Turhapuro armeijan leivissä. Ja tämähän on ilmeisesti vieläkin kaikkien oikein katselluin kotimainen elokuva elokuvateattereissa. Häpeä Suomi! Häpeä! Uuno Turhapuro armeijan farssissa ei voi olla ehkä niinku huonompaa. Paitsi sitten niinku Uuno Turhapuro herra Helsingin herra. Eli nythän ollaan jo syvällä 90-luvulla. Ei, tää onkin 91. Okei. Mutta tässä vaiheessa vissiin alkoi olemaan vähän sellainen niinku tää vähän väsynyttä kyllä. Tai no siis eiköhän se ainakin ole ollutkin väsynyttä, mutta niinku siis alkoi jo niinku katsoja että niinku häipyy jo niinku elokuvateattereissakin, että ei saanut enää ihan hirveästi katsojista toi elokuva. Eikä niinku varmaan tämäkään herra Suomen tasavallan presidentti ja vuodelta 1992. Kyllä niitä on tehtaalta 91 92. Joo, en oo kyllä ikinä nähnyt. Vittu, sanokaa nyt kommenteissa, pitäisikö mun ehdottomasti katsoa nää kyllä sitten. Niin kun mä oon kyllä katsonut kaikenlaista vitumoista kuraa, että niin kun, ei se nyt varmaan niin kun mielenterveyttä sen enempää häiritse. Vaat sitten meillä on vielä Uuno Turhapuron poika. No niin, hieno homma. Jukka Puotila näytteli Uuno Turhapuron poikaa. No niin, tämähän on varmasti ratki riemukasta settiä 93 vuodelta. Eli vuoden välein on tullut aina uusi Uuno sitten. 91, 92, 93. Joo, vielä lisää spede-video. Professori Uuno DC DG Turhapuro. Tää on sit varmaan jo vähän aikaisempaa tuotantoa. Nää on varmaan 75 vuodelta. Tää on varmaan niinku joku Finkin on julkaissut näitä sitten uudestaan, näitä Uunoja sitten. Niinku, varmaan näitten innoittamalla näitten aikaisemmin, kun näyttää samalta julkaisuerältä sitten ollut tämä satsi. Hyi vittu, suolaista ja makeaa. No niin, tää on taas kotimaista elokuvaa kyllä. Joo. En tiedä. Joo, jatketaan kotimaisella linjalla. Il Capitano, nuori kapitallinen, joo. Eli oliks tää joku Kaurismäen filmi? Ei ollut, kun joku Jimmy Carlson sitten, joku tämmönen tyyppi se oli. En tiedä, en oo nähnyt. Mutta onhan täällä jotain laatuakin. Ui vittu, life on the what the fucking line, man. Oi.
Ben Kamras elokuva, hieno elokuva, saakeli. Ben Kamras oli pistänyt mun YouTube-tilille copyright violation pyynnön, saakeli. Mä joudun poistaa, tai YouTube poisti tota Tinan ja Life on the Linein tota noin, niin mun YouTube-tililtä. Pyydän kauheasti anteeksi Ben Kamrasilta, jos hän tätä kuuntelee, koska kukaan muu ei voi olla tämän pyynnön takana kuin Mr. Kamras, koska niin kuin tuskin kukaan muu näitä oikeuksia omistaa sitten. Mutta joo, hei, jos Ben Kamras kuuntelee, niin pistä nyt ihmeessä nettiin, koska, tai YouTubeen, ellei sä nyt meinaa kauheasti niillä rahoja enää niin kuin tienata, mutta niin kuin niillä on kyllä paljon faneja, jotka haluaa kyllä nähdä nämä leffat. Meinaan ne on aivan sikahyviä. Kiitos näistä, Ben. Sitten mennään tää kaikki kerralla läpi. Eli koeputkiaikuinen, hohoja. Spede-video myyntikasetti, tupakkalakka, hohoja. Sitten on Uuno muuttaa maalle, hohoja. Mutta tästä mainittakoon se, että tästä on ainoa suomalainen elokuva, josta on tehty Commodore 64 pelisysteemille tai tietokonesysteemille videopeli. Ja se on kotimaista käsialaa ja siinä on hyvä musiikki ja hyvä grafiikka, mutta se on perkeleen vaikea. Ja nykyään, niin jos haluat alkuperäisenä versiona, sen varsinkin levykeversion tästä Uuno muuttaa maalle Commodore 64 pelistä, niin saat kyllä maksaa sitä aika sievoisen summan, vissiin satoja, ainakin 500 euroa tai jotain on pyydetty sitä joskus, pikkupojat. Joo, mä muistan Spede-showta silloin tuli lapsena katsottuna ja pikkupojat oli tosi hauska, mutta mä vähän epäilen, että se ei ehkä, se hauskuus ei enää tänä päivänä niin kuin kauheasti pure. Joo, nämä on aika uusia julkaisuja, nämä on ilmeisesti julkaistu siis tää on niinku uuden videolain aikaan sitten julkaistu tää, eli mä veikkaisin, että tää on julkaistu joskus niinku 2001-2002. Nää viimeisiä varmaan kotimaisia elokuvia, mitä on videokasetilla julkaistu. Ja Jussi Pussi, varmaan samaa sarjaa, koska tää on 15 ikärajalla. Ja tota noin niin, no, en tiedä mikä tää, miten tässä on 15 ikäraja on tässä, niinku mikälainen elokuva tää nyt on? Eikö tää olekaan? Tää on komedia, mutta niin, onko tässä mukaan jotain pilluvitsejä? En todellakaan usko, että olisi. Tai väkivaltaa tai semmoista. Mutta hei, siinä oli kotimaisia. Onneksi se on ohi. Ei mitään. Avataan seuraava laatikko. Avataan seuraava loota siitä. Joo, mitäs täällä on? No nyt näyttää paremmalle. Oi, oi, oi. Viimeinen leijona. Joo, Wolf Tracks Ky:n Videotover-julkaisu. No niin, tämähän näyttää hieno. Ja hieno tämmönen kotimainen kansi, sitten piirretty kansi. Nice. Joo, pistetään nääkin eri paikkaan. Joo. Sitten meillä on Saatanan veljeskunta. VCM, Columbia, RCA, Columbia Pictures-julkaisu. Mulla on tästä, se on tuolla näkyy olevan Saatanan veljeskunta, mutta toi kasetti, mikä tuo kasassa on, niin oli Saatanan paskassa kunnossakin, kuten Saatanan veljeskunnan kuuluu ollakin. Mutta toivottavasti tää kasetti nyt on vähän parempi, että sen saisi oikeasti joskus niin kuin kaapattuakin. Toivottavasti. Sitten meillä on Video Express, palapeli. Noniin, tää on, olisiko tää joku eurooppalainen jännityselokuva, James Franciscus pääosissa. Nice. Joo, tää on joku tämmönen. En oo ikinä nähnyt tämmöstä Video Express-julkaisua, mutta enpä kyllä usko, että kyseessä on mikään älytön harvinaisuus. Mutta oi oi oi, tää näyttää vitun kovalle. Video Express-julkaisu taas jälleen kyseessä. Oi saatana, Death Car. Joo, onks tää joku tämmönen Maximum Overdrive tai Cars That Ate Paris -elokuva? Johdannainen, en tiedä. Death Car on the Freeway. En tiedä, en jaksanut lukea takakansi tekstiä. Toivottavasti se on joku semmonen auto, joka ajelee itsestään, nimittäin ne on vitu siiste. Ja sitten, oi saatana, oi saatana, oi saatana. Nyt näyttää kyllä saatanan kovalta. Bo Svensson Frankensteinin hirviönä. Oi, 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 vittu mikä kansi, niin kuin hieno. Kyllä Video Expressikin on osannut kyllä niin kuin ylittää itsensä niin kuin kansien kämäsyydellä. Mitä vittu on kesto? 127 minuuttia, hoho. Joo, en tiedä tästä elokuvasta kyllä yhtään mitään. Onkohan tää joku remake sitten tästä niin kuin 30-luvun ikään kuin uudelleen filmatisointi, en tiedä, mutta niin kuin, joo. Mutta hieno, tää on ollut mulla vähän niin kuin kiikarissa, mutta nyt se oikeasti on sitten hyllyssä. Barium Video. Kuolema silmästä silmään. Guiller Memorandum. Tää on varmasti joku eurooppalainen elokuva kyllä. Siltä se kyllä niin haiskahtaa.
Tää no en tiedä, Jared Sekal ja Max von Sydow kyllä vähän viittaisi kyllä amerikkalaisen, mutta en tiedä. Tää voi olla ihan hyvin joku tämmönen Eurospy-elokuva sitten. Joo. Sitten meillä on tämmönen joku Barium video, Rod Taylor, Christopher Plummer. Teidän kello käy tappajan aikaa, Nobody Runs Forever. Okei, okay, joo. En tiedä, siis nämä Barium videot tuntuu olemaan ihan vitu yleisiä kasetteja. Vaikka niinku näissä on niinku sinänsä ihan siistit kannet ja niinku julkaisukin on ihan hyviä ja tota, no, niin paljon mielenkiintoisia filmejä niissä on, mutta niinku musta vähän tuntuu, että kukaan ei oikein halua näitä. Niitä on varmaan otettu niinku helvetisti niinku, tiedätkö, uudelleen painoksi ja niitä on jokainen, joka divari täynnä sitten. Onhan siellä tietysti jotain, esimerkiksi poliisifilmit esimerkiksi, Mafia, pommo ja verta ja lyijyä, mikä löytyy tosta kohtaa hyllyä, niin nehän on kyllä aika haluttua kamaa. Ja tietysti Hammerit, mutta niin kun, tuntuu, että niitä on helvetin paljon. Ja taas uusi Barium video, liekehtivä helvetti. No, tämä on joku tämmönen, Tom Skerritkin näyttelee siinä, oho. Salaperäisiä tuhoisia tulipaloja ympäri lomakeskusta. Niitä tutkivan tarkastajan mysteerinen murha. No, K-18. Tuntuu vähän kyllä liioittelulta. Joo, mennään eteenpäin. Likakätiset viattomat. Taas Rod Steiger. Onks tää joku hot shit äijä? Romy Schneider, ei oo Roy Schneider. Cabrol on uusi Hitchcock. Elegantti ja raffinoitu jännitysloppu. Raffinoitu, eikö se ole joku niinku ruoanlaittoon liittyvä termi? No, en mä tiedä, voiko sitä käyttää elokuvassa, en mä tiedä kyllä. Niin kuin. Ehkä se on vähän sama kuin kovaksi keitetty, mutta niin kuin, nyt meni kyllä vähän kyllä liian ylihilseen tältä puolelta ainakin tää. Joo, semmonen tota, likaiset laittomat. Sitten hei, Nada, terroristiryhmä, pirullisen hurja toimintatrilleri verisestä kansainvälisestä terrorismista. No niin, aihe, joka ei kyllä ikinä kyllä niin kuin mene pois muodista, ja aihe, joka on ehkä tänäkin päivinä entistä kuumempi kuin koskaan. Joo, mutta joo, se on semmoinen terroristiryhmä. Ei, ja tosiaan, niin kuin siis, kun mä en kommentoi leffaa, niin mä en oikein pysty kommentoimaan, jos en mä sitä nähnyt sen enempää. Mun kommentoinnit vaan niin kuin rajoittuu pelkkään kansitaiteeseen. Mutta saatana viekön, tämän elokuvan kyllä olen nähnyt. Perkele oikein isolta kankaalta Cinemadromessa. Ai saatana, se oli kyllä niin kuin yksi hienoimmista päivistä ikinä. Meinaan Rav Force, se on kovaa kamaa. Se on helvetin kovaa kamaa. Raakavoima jyllää. No niin, ja vittu tässä on siisti kansi. Tämä on itse asiassa julkaistu Suomessa kahdella täysin erilaisella kannella. Ja mulla on se toinen ollut tosi kauan hyllyssä, mutta nyt tämä toinen kyllä niin kuin, tämä on kyllä vielä siistimpi kyllä tämä kansi. Ja tämähän on siis elokuvan alkuperäinen kansitaide, mikä muun muassa on tuolla Vinegar Syndromen Blu-rayn kansitusta niin kuin koristamassa sitten tämä kansitaide. Tämä taitaa olla ihan täsmälleen samasta masterista kuin se tota, VCL-julkaisu. Ja ihan siis niin kuin yhtä joo, siellä näköjään on VCL-kasetti sisässä. Eli siis kyseessähän on leikattu versio. Ei sitä nyt paljon saksittu, mutta kuitenkin sen verran, että vituttaa. Joo, mennään eteenpäin. Bestseller, julkinen nainen. Jaha, mikä se semmonen julkisuus on? No niin, ainakin tissiä näyttäisi olevan heti takakannesta lähtien, kyllä. Kannesin 84 suosikki. Vau. Wow. Ihan varmasti vitu hyvä. My name is Veritas ja Videotover käsiala taas. Tää hei mulla on tuolla hyllyssä jo. Ja kyseessä on varsin surkea spagetti western, mitä ei varmaan kukaan jaksa katsoa kokonaan. Ja jos joku väittää katsaneensa kokonaan sen kelaamatta, niin kova jätkä on. Sitten hei, tässä on vähän harvinaisempi julkaisu. Super Home Video. SHV. Joe Hill, kapinallinen. Joo. Eli siis tämähän on joku ihan pieni rupujulkaisija, tämä SHV. Sillä on muutama ihan jees julkaisu, mutta niin kuin aika skeidaa kyllä on. Ja tästä en osaa sanoa mitä. Mä veikkaisin, että menee kategorian aikamoista skeidaa kyllä. Ja Susi Larsen, perkele, tää oli aikaisemminkin jo mun yhdessä videossa featuroituna. Toivottavasti tää kappale on paremmassa kunnossa kuin se, mikä edellinen oli. Soo, se, joka mulle tämän sitten vaihtoi, mutta tossahan toivotaan sitten, että tosta lähtee parempaa kuvaa, kun mä sen kaappaan. Joo, pistetään tohon kansi kasaan sitten.
New York Hammer. Jaha, onks tää niinku Mike Hammer? No ei kyllä kauheasti näytä, meinaan tuolta Armand Assantelta. Meinaan, se on ainoa oikea Mike Hammer Armand Assante-elokuvassa. I the jury. Ja jostain syystä mä en ole kyllä kuullut New York Hammerista mitään. Mähän vähän veikkaan, että tämä ei ole I the jury-vertainen teos kyllä. Splits, crazy comedy. Okei. No, tässä on tämmönen kansina vaan kuvia. Lihava nainen ja mieheksi naiseksi pukeutunut mies. Näyttää kyllä todella kriisille. Kalsor Oyn julkaisu. Featuring Music by Blondie, Bonnie Tyler. Joo, tämähän on vahvasti kasari. Kasari haiskahtaa kyllä niin kuin tässä, kun kerta musiikkia tollain mainostetaan. Se on sen merkki, että niin kuin, on niin saatanan paska filmi, niin meillä on edes hyvää musaa tässä. Murha Barcelonassa. Oho, no niin. VCL. Linda Hayden, John Justin. Oh, joo, tää näyttää mielenkiintoiselta. Maahantuja Suomen 3M. Oho, oho, oho. Saamari. Voisiko tää olla jotenkin arvokaskin kasetti? En tiedä. Paljon mahdollista. Näyttää, ainakin kyllä yleensä niin kuin Suomen 3M-julkaisut on kyllä hyvin harvinaiset. Tää näyttää justiin tämmöitä Giallo Eurocrime hommalta, että niin saattaa olla, että tuossa onkin jotain kysyntää. Älä, nyt ei pidä rikkoa sitä nyt sitten, jos se on. Street Hero. Manson International Release, sehän on aina huippulaadun tae, toi Manson International. Joo. Tää on joku tämmönen nuorisoelokuva. Yleensä Manson Internationalin filmit on semmoinen exploitaatio ja väkivaltaa, mutta ilmeisesti toi on sitten vähän kesyppi. Noniin, laatikot on käyty läpitte. Mennäänpä sitten. Supersäkki! Ei vaiskaan mä kuseti. Mähän unohdin käydä mail callin ensin läpi. Eli käydään mail call. Ja sitten, oi, vittu, meillä on video nästi, vittu, ai, no, se ei olekaan, tää ei nyt ei ole Suomen julkaisu tietenkään, mutta niin kuin onhan tämä hieno kasetti, eli Vipcon julkaisu elokuvasta Driller Killer, erittäin kielletty Thatcherin 80-luvun Briteissä kyllä, ja eikä se kyllä oikeastaan ihmekään ole, kun katsoo tätä kantta. The blood runs in rivers, and the drill keeps tearing through flesh and bone. Siinä on kyllä kirjoitettu kunnon takakansiteksti skidejä kusettamaan. Ja mulle luvattiin, että tää on niinku erittäin hyvässä kotelossa tää. Erittäin hyvässä kunnossa tämä. Ne kotelotkin näyttää olevan kyllä todella hyvät. Joo, eli näitähän kiellettiin, vietiin oikein niinku poliisien saattelemana videovuokraamista 80-luvulla Englannissa pois. Ja niinku jos sä levitit näitä, sä saatot joutua jopa niinku linnaan tai maksaa sakot. Mutta niin kuin, ei, tää niin kuin kasetti ja takakansi teksti ja kannet ja kuvat antaa kyllä niin kuin täysin erilaisen kuvan, että mitä Driller Killer oikeasti on. Kyllä, siinä porataan spugee päähän, mutta niin kuin, siis ei tää, että tässä tarina kertoo. As the screaming drill closes on its victim, you don't really believe what you're seeing until blood starts pouring and another tearing scream joins the drill. A steel stomach is required to watch the final scenes of mayhem. No, joo. Pikkasen liioteltu. Ja oi, vittu. Galaxy of Terror. Mulla on näitä jo kaksi ennestään, ja ne kummakin on vähän enemmän tai vähemmän huonossa kunnossa, mutta tämä kappale luvattiin, että se on niinku, tää pitäisi olla hyvässä kunnossa. Eipä siinä, löytyyhän se kyllä Blu-rayna ja tää on saatanasti leikattu tää Suomi-kasetti, mutta tää on kyllä niinku, tää on yksi mun suosikki Fix-kaseteista kyllä. Tässä on jotain niin paljon nostalgista tässä kannessa, ai saatana, mä muistan kun tää oli siellä, missä Tampereella, jos tiedätte, missä on Sokos, niin, niin siinä oli aikaisemmin, missä nyt on apteekki, niin siinä oli videovuokraamo. Ja siellä silloin arvoin, kun pentona käytiin kaupungissa, niin pääsi katsoa, että mitäs täällä kaupungissa on vuokralla. Sitten mä muistan monta kertaa katselen, niin ui vittu Galaxy of Terror, tää on pakko nähdä.
Ja sitten mä yritin ruinata meidän äiteiltä, että niin kuin, hei, voidaanko vuokrata vittu Galaxy of Terror? Niin se sanoi, että mennään Hervannasta sitten. Hervannasta voisi vuokrata sitten jonkun filmin. Mutta sitten, mutta äiti, kun ei Hervannassa ole Galaxy of Terroria, ei siellä oo. No, mä en sitä ikinä sitten nähnytkään Galaxy of Terroria sitten muksuna. Vasta sitten paljon myöhemmällä iällä. Onhan se kyllä, Piru, se on hieno elokuva kyllä, tuo Galaxy of Terror, Roger Cormanin filmi. Tai siis tuottama. Ja sitten vielä oli yksi mail call ja jälleen yksi nimi pois Wanted-listalta. Eli Klaus Kinski ja Harvey Keitelin tähdittämä avaruusfantasia-elokuva Star Knight. Varmasti vahvasti imetty vaikutteita tuota noin Star Warsista. Ja tää näyttää kyllä tosi siistiltä filmiltä, mitä en ole ikinä nähnyt. Mutta niin kuin ehdottomasti tää kyllä täytyy kyllä katsella. Oi oi, Klaus Kinski ja Harvey Keitel. Voiko se edes olla todellista? Tarina ei kerro, että mitä nämä miehet ovat sitten tuota noin, niin ovat voi tykänneet toisistaan kuvauspaikan. Mutta sitten vielä viimeiseksi supersäkki. Otetaan sille. Ja meillä on tänään täällä tämmöstä hopeavärisen kantista elokuvaa. Meillä on täällä Dr. Minx. Oi. Ja tämä uijui ei varmasti ole elokuvan laadulle, vaan uijui tulee vain ja ainoastaan tälle merkille Svenska Walters väri Soumeksi. Eli Svenska Walters oli varmaan 80-luvun ihan alkupään ensimmäisiä vuokraajia Suomessa. Ja nämä kasetit on yllättävän harvinaisia nykyään, siis ihan jokainen näistä. Että näitä hyvin harvoin tulee kyllä missään vastaan. Tämä on jotain sukua ilmeisesti Cine Hollywoodille, mitä mulla ei Cine Hollywoodiakaan ei ole yhtäkään kappaletta. Se on varmaan varmasti vieläkin harvinaisempi, mutta tietää tästä, se on vähän samanlainen toi kuvio. Mutta elokuvaa en siis ole nähnyt, mutta olen perkeleen tyytyväinen, että Dr. Minx-kasetti nyt on tässä. Hienoinen, harmainen kansine. Jos teitä löytyy harmaa koppasta SV-tä, niin pistäkää kuulkaa ihmeessä viestiä. Meikäläinen on kiinnostunut. Siinä semmosia tältä kertaa. Ja tuota noin, toivottavasti piditte näistä kasetteista ja piditte mun Videospace-esittelystä ja niin edespäin. Palataan taas tässä lähiaikoina samoihin videoasioihin sitten. No niin.